Kiitos. Mulla on tämmönen hauska tilanne, että mä oon eka kertaa lavalla mun äidin kanssa. Mun äiti ei ole ehkä ollut lavalla koskaan. Se on minussa energiana, voi näkyä tässä muutenkin. Ja kerron tuosta kuvastakin sitten sopivalla hetkellä. Nykyään mä pääasiassa puhun niin, että mä maalaan samalla ja se on ihanan helppo tapa liikkua tyhjyydessä, koska silloin ei tule vahingossakaan mietitty etukäteen, mitä puhuu, kun se puhe seuraa jotenkin sitä, oho, aha, mhm. Eli silloin mieli roikkuu mukana siinä tyhjyyden hetkessä. Mutta mä oon oppinut siitä paljon ja nytkin on ihanan tyhjä. Mä oon ainoastaan valinnut portin, jolla tullaan tähän yhteiseen hetkeen. Sillä me ollaan kaikki samasta alkulähteestä. Meissä on kaikissa sama kauneus ja me ollaan kaikki yhteistä hengitystä nyt. Mutta toisin kuin maalatessa, mä voin olla myös hiljaa. Mä en tiedä, jos mä tässä voisin nyt heti vaikka 45 minuuttia hiljaa. Kyllä me silloinkin hengitettäisiin yhdessä. Ja se on aina ihmeellistä se yhteinen hengitys. Mutta mä löysin portin tähän aamuun, tähän hetkeen sillä tavalla, että eilen kun mä maalasin tuossa hienossa ateljeessa, joka mulla on tuossa nyt, mun hienoin ateljee, niin no ensinnäkin mä pääsin siihen niin, että Laaksosen Seppo, joka tässä on järjestäjä, joka alun perin pyysi mua tänne, että se sanoi, kun mä olin menossa tuohon ylös pöydällä, että miksi sä maalaat tuossa? Tuossa on sulle paikka. Ja sanoi, että niin jos joku on siitä vihanen, niin käski vaan tulla hänen luokseen. Ja samalla Seppo astuu mun sydämeeni, koska mä rakastan kansalaistuttelemattomuutta ja aina kannustan ihmisiä. Tehkää niitä hulluja asioita. Siinä on ihan mahtava, kun siihen tulee, niin se on ihan kummallinen, tosi iso valoportaali. Siis tuntuu semmoinen hieno ja ihan erilainen kuin missä muuten on ollut. Ja sitten kun mä maalasin ja sitten kävelee tuttu ja yksi nainen pysähtyi siihen ja sanoi, että moi, että me nähtiin sunnuntaina. Ai niinkö? Joo, sä maalasit mun viime sunnuntaina. Ai jaa, missä mä olin viime sunnuntaina? Ja sit hän muistutti, mutta en mä silti kyllä vielä muistanut, koska mä olin maalaamassa. Ja sit mä ajattelin sitä porttia, jonka hän näytti. Niin. Kun mä teen sitä, missä mä oon kaikkein eniten ytimessä. Missä mä koen, että mä oon jotenkin siinä oman elämäntehtäväni kauniissa virrassa. En rajussa, mutta kauniissa virrassa. Mä en muista mitään. Ja meidän yhteiskunnassa on sille hieno diagnoosi. Se on dementia. Meidän yhteiskunta rakastaa diagnoosia, kaikkea poikkeavaa, ja se on se tapa, jolla se satoja vuosia jatkunut alistaminen, eli tottelevaisuus jatkuu. Eri yhteiskuntavaiheessa siis ne on muuttunut, milloin ne on ollut inkvisitiota, milloin ne on ollut noitavainoja, ja tänä päivänä esimerkiksi diagnoosit on yksi, että saanko mä. Ja kyllä mun toimittajatkin kysyvät, eikö se pelkää, että se pidetään hulluna? Olen. Ei siinä ole mitään pelättävää. Mutta mä en tosiaankaan muistanut sitä ihmistä, vaikka olin katsonut häntä viikko sitten silmiin ja maalannut ja ihan varmasti nähnyt sielun silmin, mutta mä unohdan kokonaan. Kaikki se virtaa mun läpi. Ja jos mä eläisin pelon maailmassa, niin mä varmaankin suhtautuisin tähän, että mulle käy niin kuin äidille, että siitä tuli hyvin varhain dementikko, koska tämä selvästi lisääntyy. Mitä enemmän mä teen sitä, mikä tuntuu hyvältä, niin sitä enemmän mä oon dementikko. Eläköön dementia. Me ei tiedetä, mikä mahtava maailma se on. Ne ei vaan elä pääasiassa tässä. Ja mun äiti on ollut aika kauan ja viimeiset 6 vuotta hän oli tuossa hoivakodissa. Ja me käytiin tämmöistä keskustelua aina luuppina. Missä sä asut? Hän kysyi mulle. No mä asun Mäntyharjulla. Kuinka pitkä matka sieltä on? No se on 200 kilometriä. Millä sä tulit? Mä tulin autolla. Onpa pitkä matka. Käytkö sä usein täällä? En mä käy usein täällä, mutta mä käyn usein aamuyöstä täällä sun luona ja silloin keskustelen sun kanssa. Niinkö? Toivottavasti mä herään silloin. Toivottavasti mä huomaan sen. Missä sä asut? Mäntyharjussa. Millä sä tulit? Mä tulin autolla.
Onko sieltä pitkä matka? 200 kilometriä. Käytkö sä täällä usein? En kovin usein, mutta mä aina silloin tällöin vierailen sun luona aamuista. Ai jaa. Toivottavasti mä huomaan sen. Kyllä sä varmaan huomaat. Mä luulen, että sä huomaat. Missä sä asut? Mäntyharjussa. Me ollaan 6 vuotta käyty tätä keskustelua. Ja mielen tasolla on vaikuttanut, että se kohtaamisen pinta on aika pieni. Ja nyt mulla on tapahtunut aivan valtava 2 kuukauden seikkailumatka hänen kanssaan. Tämä on hänelle maalattu. Äiti kuoli 2 viikkoa sitten. Ja meidän yhteinen matka alkoi silleen, että 5. helmikuuta mä heräsin, ei kun mä olin menossa nukkumaan, niin mun sydän jumpsutti aivan valtavasti. Ja ne, jotka on lukenut mun kirjoja, niin sielu ei luku kirjassahan mä kerron, se lukki on kaikenlaista sydänjuttua. Niin mä oon vähän suhtannut siihen noin. Te tiedätte tämmöiset HSP, High Sensitivity, yliherkät persoonat. Jos joku olisi osannut kertoa, että mä olin lapsena sairaana aina sen takia, että mä otin ohikulkevien tai meillä vieraiden tai koulussa sama viereisellä pulpetilla tuolilla istuvan energiat, niin mä olisin varmaan ymmärtänyt toisella tavalla sitä. Mutta nythän mä oon jo ymmärtänyt, että nämä ei pääasiassa ole mun omia oireita ja sen takia sitten en kauhean vakavasti. Mutta oli sen verran erikoista sydämen jumpsutus, että mä sanoin miehelle, että kuuntele vähän, se otti mun pulssin ja se on yleensä aina niin kuin mun kirjoista, ne jotka on lukenut tietää, vähän silleen hahaa, että sä nyt on tommonen. Ja sitten mä näin hänen reaktiosta, että se katoaa. Ja sitten hän sanoi taas, no onpa pelottavaa, sydän on kyllä tosi tärkeä elin. Ja sitten se käänsi selän ja rupesi kuorsaamaan. Ja se tapahtui taas niin nopeasti. Ja sitten mä näin siitä, että se oli huolissaan ja sitten se nukkui ja sitten mä valvoin omalla tavallani. Mutta se pelko ei tarttunut minuun vielä. Mutta seuraavana iltana mä en sit viittynyt enää kuulostella sitä pulssia hänellä. Mä tuli taas ilta ja sitten hän taas rupesi nukkumaan ja sitten mä rupesin itse kokeilemaan pulssia. Ja se todella katosi aina välillä niin kuin 10 lyönnin ajaksi ja taas tuli takaisin. Ja sitten mulla tuli sinne humahtava pelko ja mä nousin sängystä, niin kuin, että pitääkö mun kutsua ambulanssi, pitääkö mun sydämi pysäyttää. Ja menin alakertaan ja yritin jo soittaa Etelä-Savon ensineuvoon, mutta se ei yhdistänyt onneksi. Koska sitten mä olisin ehkä joutunut olemaan kansalaistottelematon, jos se olisi antanut mulle ohjeita. Sillä mä aina silti ajattelen, että et kai kuuntele sitä niin kuin sisältäisi tulevaa ääntä, koska se on Jumalan ääni, se on jumalallinen ääni, se on yhteys alkulähteeseen, mitä nimitystä, että kuka hyvänsä käyttääkin. Ja mä sen sijaan vietin siinä sitten tovin. Ja että mä selasin sitten kaikenlaista rytmihäiriöistä ja huomasin, että siellä oli kaikenlaisia ristiriitaisia ohjeita. Ja sitten se pahin oli, että siitä voi saada se aivoinfarkti, kun sinne sydämeen jää verta ja sitten se voi hyytyä ja mennä aivoihin. Ja sitten kun mä olin aikainen lukenut, niin sitten menin sänkyyn ja nukuin tai valvoin siellä. Ja tämä oli 4 yön tämmöinen keikka. Sitten oli taas ihan normaalia ja sitten oli loppukuusta, se alkoi uudestaan ihan samalla tavalla yhtäkkiä. Ja samalla tavalla kuolemanpelot, kaikki tuli niin kuin päälle. Niin kuin yöllä. Ja aina se semmoinen tunne, että lähes sairaalaa, joka on ihan niin kuin outoa. Outoa, koska mä en pitkään aikaa tuntenut pelkääväni kuolemaa, kun mä pidän sitä niin kuin vaan porttina toiseen olomuotoon. Ja sit kävi niin sille seuraavalla kerralla, kun se alkoi uudestaan, että mun sisko on. Eikö se oli mun veli, joka laittoi mulle sähköpostia, että äiti on sairaalassa, että se on toista kertaa, että se oli, ja sitten se palautettiin hoivakotiin, ja nyt se on taas, että tiedoksi sulle, että se repii noin tippaletkut irti. Ja sitten kun katsottiin niitä päiviä, niin ne oli just ne päivät, jolloin hän oli siellä taistelemassa oikeudestaan kuolla. Ja tämä on jotenkin niin mahtavaa, että ihminen, jonka kanssa on käyty keskustelua sillä tasolla, että missä sä asut ja kuinka pitkällä se on, se Mäntyharju, tällä tasolla. Niin, että näyttäytyy sellainen käsittämätön voima ja määrätietoisuus, että mä olin aikaisemmin kuullut puhuttavan sellaisesta, että kuolla tietoisesti. Joku kertoi lukeneensa, että semmoinen kirja on kirjoitettu. Mä en tiedä, onko se sen otsikko vai mitä, mutta se kuulosti heti musta tosi kiehtovalta. Mä
joku, joka oli ollut jossain ryhmässä, kirjoitti siitä, ja se kuulosti sellaiselta, että sen olisi mahtavaa kuolla tietoisesti, valita se. Siis ei pakolla katkaista tätä elämänlankaa, vaan että sen voi valita. Olen valmis lähtemään. Ja sehän tässä on olennaista, että meidän yhteiskuntahan toimii täysin toisin. Eli kun mun äitini, sille oli sitten kun asiat selvisi, niin hänelle oli tammikuun lopussa käynyt niin, että hän oli kaatunut siellä hoivakodissa. Ja lonkka oli tullut pieni murtuma, jonka takia hän ei päässyt itse vessaan. Ja hänelle laitettiin vaipat ja hän suhtautui hyvin, ei siis verbaalisesti, kun hän ei koskaan paljon puhunut, vaan teoillaan, että minä en tähän vaippahommaan ryhdy. Ja hän niin kun rupesi vaan irrottaa ne ja käyttäytyi, niin kun, et lakkasi syömästä niin. Eli hän valitsi, että mieluummin kun rupeaa tähän vaippaikäiseksi uudelleen, niin on valmis lähteä. Ja hän oli pyytänyt pitkään jo, että olisiko semmoinen pille. Mun siskolle hän aina sanoi, mun sisko on meidän semmoinen asioiden hoitaja, että olisiko sulla semmoinen pilleri? En kerro kellekään. Ja me tiedettiin kyllä, että niin kuin valmius oli, mutta sisko sanoi, että en kerro kellekään. Niin, hän oli sitten jotenkin siinä vaiheessa, kun oli tämä, niin kuin poistui tämä mahdollisuus mennä itse vessaan, niin hän sitten jotenkin sai, että mutta jos mä lakkaan syömästä, mitäs meidän yhteiskunnassa tehdään? Sehän viedään viupau ambulanssilla sinne ja tipalla ruokaa sisään. Ja tämä ihminen, joka on koko mun elämän ollut niin hiljainen, mä oon luultu, että se on alistunut. Ja se oli niin kuin kaikin puolin jotenkin niin sävyisä ja ehkä vähän tahdoton ja huomaamaton ja paljon kotona. Hän repi siellä ne tippaletkut aina uudelleen ja uudelleen ja samalla rikkoi nuo suonetkin, niin että jossain vaiheessa sitten lääkäri totesi, että nyt ei enää löydy suonia. Ja mun sisko sanoi, hyvä, nyt aloitetaan sitten saattohomma. Ja ne sanoikin sitten, että sit saatiin sinne takaisin. Mutta sittenhän se alkoi taas nämä supersairaanhoitajat, joka on ihan ymmärrettävä, kun ne pelkää nykyään omaisia enemmän kuin osaavat kuunnella sitä. Omaisethan se on se uhka, että ketkä hyppää heidän kimppuunsa. Niin että vaikka sitten jo oli se selkeä tahto, että mä olen valmis lähtemään, niin sitten kuinka onnellisia ne on, kun ne sanoivat, että joo, mä sain sen syömään puoli kuppia mustikakeittoa, mutta se oksesi. Kun sitten sillä oli vielä senkin tahto, että vaikka se on pantu sieltä suusta sisään, niin aina vaan se tuli ulos. Ja ne sanoivat, että kaksi viikkoa kestää kuivuminen ja sitten. Ja mulla oli aivan ensimmäinen reaktio, mikä mulla oli, että mä maalasin äidille niin kuin energiataulun, koska mä oon kommunikoinut edelleen pääasiassa muuten kuin verbaalisti hänen kanssaan. Ja mä maalasin ensin semmoisen valkoisten ruusujen sillan, että niin kuin lähdet sitä siltaa pitkin. Ja ensimmäisen kerran meillä alkoi olla ihan mahtavia keskusteluja. Ei tarvinnut keskustella, että mä en tuhori 200 kilometrin päässä, että on semmoinen valosilta. Joo. Ja sanoin, että siellä odotetaan sua. Joo. Sitten se kysyi, mutta onko mulla kiire? Ei se ollut kiire. No hyvä. Mä vähän lepään. Ja se oli ihan uskomaton se kontakti ja kohtaamisten maailma, joka siitä sitten niin kuin lähti liikkeelle. Mutta edelleen siitä huolimatta mulle tuli ne sydänoireet ja kuolemanpelot. Ja vaikka mä niin opetan kaikenlaista ja ohjaa, niin kuin on oppana intuitiossa ja niin kuin, kuinka paljon, kuinka monta kertaa mä oon puhunut ihmisille siitä, että päästäkää irti hallinnasta. Et luottakaa siihen, että elämän virta tuo teille sen tarpeellisen. Ja sitten kun se tuo mulle asioita, joilla se yrittää kertoa mulle, esimerkiksi että se, että mun sydän alkaa, mulla tulee kuolemanpelkää, mun sydän alkaa käyttäytyä, ja vaikka mä kuulen, että mun äiti on sairaus, että se taistelee oikeudestaan kuolla, niin mä en silti tajua sitä yhteyttä. Mä silti, että se, mikä mulla on. Ja vaikka mä tietysti yritän sanoa, että tää on nyt, ne tulee mun kautta, niin silti mun on vaikea uskoa sitä. Ja jotenkin se mahtivoima, joka ihmisen hengessä on, että kun hän sitten lähetti niitä tälle intuitio-opettajalle niitä merkkejä, että se kaikkein ihmeellisin ja ääliömäisin hetki sitten tässä asioiden kuljetuksessa oli,
Ensinnäkin mä teen joka vuodelle, joka kuukaudelle otan vastaan lyhyen lauseen ja sitten yhden nopean kuvan. No mitä mulla oli siinä helmikuussa, kun tää alkoi sanoa 5. helmikuuta? Mulla oli siellä semmoinen viiva, joka kulki suoraan ja tämmöinen siksakki suoraan ja siksakki ja suoraan ja siksakki. Ja sitä sitten siis kaveri, jonka kanssa tehtiin, sanoi, että vähän niin kuin tuommoinen muumilaakso, se vuorit, jossa siellä se on se, mikä se on se mörköjen vuori, vuoret tai jotain. No sittenhän, kun mä alan pikkuhiljaa jotenkin tajuta, niin siinähän on sydänkäyrä. Ja ihan selvästi piirretty. Ja sitten siellä oli sanat. Sylin ihanuus, keino, joka tuudittaa, valkoinen kohtu. No ihan ehkä pikkusen vihjaa sinne äidin suuntaan, mutta eihän sitä meinaa millään tajuta. Ja mä olin aina ajatellut, että mä haluaisin olla paikalla sillä hetkellä, kun henki irtaantuu. Ja tää on tämmönen tyypillinen, kun tulee nää elämä aina läppäsee opettaja naamalle, niin että kun olin sitä pyytänyt ja sanonut, että on hienoa olla paikalla. Niin sitten tietenkin äiti osallistui niihin energioihin sillä täysin siellä alitajunnan hienoissa syövereissä. Järjesti tosi paljon mulle merkkejä, mutta esimerkiksi tämmöisen mahtavan asian, että mä olin maalaamassa Turussa 4 päivää, mutta siinä oli keskellä yksi tyhjä päivä, maanantai 15. maaliskuuta. Yksi tyhjä päivä, kesken kaiken. Ja mä en itse koskaan järjestä, vaan mä niin kuin ajattelen maailmankaikkeudesta, että mä menen minne pyydetään, mutta et mä en itse järjestä. Ja niin tollo, niin kun opettaa, että asetta se mielisivu ja luota intuitioon. Niin mitä tekee intuitio-opettaja? Ja miksi mulla on tämmönen tyhjä päivä täällä? Miksi mulla on tää 15. maaliskuuta tyhjä päivä? Tosi tyhjä, niin ihan hölmöä. Ja sitten mä annan periksi sille ja soitan yhden puhelun, että yhdelle ihmiselle, että mä voisin tulla maalaamaan silloin, että mä oon Turussa. Ja saman tien se niittasi kiinni ja saman tien laitoin Facebookiin ja 10 minuutissa tuli Saksasta sähköposti, että hän sai halvat lentoliput, että hän tulee sinne Turkuun maalattavaksi. Yhtäkkiä se oli täysin niitattu kiinni. Ja mitä lähemmäksi se päivä tuli, sitä enemmän mun nousi se tunne, että mitähän tämä nyt oikein oli tarkoitus olla. Ja siinä aamulla, kun mä olin menossa maalaamaan, mä olin menossa 18 maalaamaan, niin mä menin kyllä autolle jo yli tuntia ennen ja se oli ihan lähellä. Mulla oli rengas puhki, siinä sojotti rautanaula renkaassa. Että joku aina sanoi, että joskus kyllä maailmankaikkeus välillä siihen rautalangasta vääntää sitä merkkiä, mutta ei se ole aina rautalangasta, se voi olla rautanaulasta. Mä katsoin sitä autoa, sitä mikä tuolla parkkipaikalla näkyy, semmoinen Bordeaux kaupungin vanha ambulanssi, jolla mä kuljen, ja siellä rengas ihan litteenä. Ja kyllä mun silloinkin tulee mieleen, että pitäisikö mun ehkä mennä jokin muualle kuin maalaamaan. Mutta sitten tietenkin mun mieli sanoi, että se yksi varasi ne lentoliput sieltä Saksasta ja ei nyt mitenkään voi. Ja menin sitten maalaamaan. Ja koko päivän mulla oli semmoinen jännä, se oli semmoinen vähän niin kuin synnytyksen semmoinen supistus, joka kävi sydämessä. Se kesti niin kuin sekunnin pari ja meni. Jossain siellä syvällä semmoinen puristus ja meni koko sen päivän. Et se oli jo niin poissa ja sitten taas käväsi. Mutta se ei ollut sitä rytmihäiriöä, ei. Mutta jotain siellä sydämessä. Ja taas ne lukemattomat merkit, että mä jälkikäteen ajattelin, että kun meillähän on sen takia, kun tämä kulttuuri on niin sairastunut, että on vaan hienoa elää ja sitä elämää saadaan pitkittää millä vaan, vaikka millä keinoilla, jos saadaan vielä 1,5 tuntia tuo elämään, niin joku on sankari, kun se saa pitkitettyä. Niin ei meillä ole sanoja, ei meillä ole kulttuuria, ei meillä ole mitään, mikä asennoituu niin, että miten siinä tilanteessa, kun ihminen on lähdössä, ruvetaan olemaan huomaavaisia. Ja mun keho oli siis sydänyhteydessä mun äitiin, koska mä oon ollut ihan äidin tyttö silloin pienenä, vaikka tässä ollaan välillä ollut etämälläkin. Ja mä ajattelin, että sillä jälkikäteen, että se oli kaunis ilmaisu, että sinä päivänä mun sydänjuuret itki. Ja mä tiedän tämän jälkeen sanoa, mulla oli monet ihmiset menee silloin turhaan sairaalaan, kun sydänjuuret itkee. Eli se oli taas yksi merkki, joka kertoi. Mutta sen verran se oli, että sitten kun mä sain lopetettua, niin mä menin hotellille ja silloin tuli aivan pakko mieleen, että
Ihan järjet, niin kuin nyt lähet Kaija sinne sairaalaan, sen sydämen, nyt lähet. Sitten mä istun, katsoin läppäristä, että päivystys, joo se näkyy tuossa se tyksi, se Turun yliopistollinen keskussairaala, että mä voisin kävellä sinne. Ja pysähdyn siihen, otan pulssin kokeille, niin mut kun mun sydän lyö ihan tasaisesti, mitä mä menen sinne niin kuin tekemään. Ja sitten mä kuuntelin, että sydänjuuretkaan ei sillä hetkellä itkenyt, kaikki on ihan kunnossa ja mä ajattelin, että okei, mä menen tähän sängylle makaamaan. Ja katsotaan, että mihin suuntaan tämä kääntyy. Josko ne nyt sitten vaikka rupesi tulemaan ne reaktiot. Ja sitten mä havahdun siitä illalla, siitä sängyltä, jossa olisi aivan kirkkaa se oivallukseen. Niin, ei sairaalaan vaan saattamaan. Et nyt on se maanantai, joka oli tyhjä kalenterissa. Että lähe jo hyvä ihminen. Ja lähdin sitten ajamaan keskellä yötä sinne äidin luo. Matkalla sanoin monta kertaa, että ei tarvitse odottaa, että saat jolla mennä. En loukkaannut ja sitten nojasin rattiin, että tyhmä, blondi, ei taju. Ja oli jännä silleen, että siinä matkalla sitten tuli semmoinen hetki, varttia ennen kuin olin perillä yhtäkkiä, keho meni aivan raukeaksi. Ja mä tunsin sen hetken, jolloin hän lähti ja sitten mä menin perille. Mä ihan mielenkiinnosta katoin sen kännykästä ja sitten mä menin perille, kun veli oli siellä koko ajan. Mä tiesin, että veli oli. Ja veli sitten vahvisti sen kelloajan ja mä tiesin, että kyllä mä olin mukana. Ja sitten kuitenkin oli, siis vähän sitten kyllä siinä matkallakin itselleni sanoin, että no äiti ei tule yhtään onnellisemmaksi siitä, että mä tässä hauku itten, että kyllä mä silleen niin kuin leikillä, niin mä aina sanoin, että eläkö virheet, että virheet on se tapa, jolla me tutustutaan itseemme. Virheet on se tapa, jolla me tutustutaan elämään. Mä monta kertaa matkalkin tein taas niin kuin tuolla yhdelle ihmiselle tuossa tänään maalatessa, että tonne meni, joo, et en tajunnut. Mutta tämä kantaa taas sitten jotain muuta mukanaan. Ja se kantoi sitä, että kun se mun veli, joka oli kaikkein eniten meistä pikkuveli, jonka oli vaikea hyväksyä se saattohoito, mutta hän hyväksyi sen. Niin hän sai olla se. Ja kun mä pääsin sinne sisään, niin se mun veli hohti niin kuin valoa, kun hän oli sit ollut se, joka oli siinä saattaen, oli 9 viimeistä tuntia ollut. Et näissä on aina näissä kuljetuksissa niin mielenkiintoiset puolensa, kun elämän virta pääsee tekemään töitä. Ja kantamaan näitä ihmeellisiä, niin kuin usein huumorintajuisia yllätyksiä. Ja voin sanoa, että tämä ihminen, joka näytti alistuneelta elämässä, niin meille selvisi kaikille lapsille tosin eri tavoilla, että hän olikin voima, mahtihahmo, hiljainen voima. Hän lähti kauniisti, kuoli tietoisesti, kuolla tietoisesti. Eli mä olin siinä välillä miettinyt sitä, eli uskalsi valita sen ja piti johdonmukaisesti siitä syömättömyydestä kiinni. Ja meidän lasten piti vaan vahtia, että sinne ei mitään väkisin laiteta. Ja hän oli niin kaunis koko sen 2,5 viikkoa. Ja myös sitten, no sitten hän ei enää ollut siinä kehossa, mutta siis niin kuin ne ajat ja se niin kuin, että kuinka moni on kuullut ja nähnyt, että joku lähtee sillä tavalla. Että onhan sitä, mutta kun ei meidän koko kulttuuri pyri tukemaan, eikä sillä ole siihen eväitä toisi. Meillä on vaan se otan osaa. Meillä on hyvin vähän semmoisia elkeitä, jotka osaa sanoa, että se on yhtä kaunista kuin tuleminen. Niin se lähteminen on ihan yhtä kaunista. Ja se huumori, mikä tähän tietysti liittyy, on se, että mun sisko, joka on ollut tosi räväkkä pikkulapsi, niin hän sanoi sitten, hän oli se, joka siellä kävi siellä silloin, kun tämä repi niitä tippoja irti. Niin vieruskaveri sanoi siellä sairaalassa, että onpa sulla voimakas tahtoinen äiti. Ja mun sisko sanoi, enpä oo ennen tiennytkään. Ja sanoi mulle sitten, että mä kärsin koko lapsuuteni siitä, että mun äiti on nössö. Ja nyt myös mulle selvisi, että ei se ollutkaan mikään nössö. Eli kaikille eri asiat. Mulle hän sitten opetti taas tätä intuitiota ja luottamusta. Ja sitä, että miten voimakkaasti meidän kehot ja varsinkin meidän, josta nyt kun nämä ihanat diagnoosit, tässä on nyt tullut jo tämä dementti ja sitten on tullut tämä HSP, eli siis me, jotka saadaan kaiken maailman kipuja, niin sitten että me todella
meidän keho oikeasti elää niitä asioita. Mulla on yksi mun ensimmäinen elokuvan lapsitähti. Se oli 12-vuotiaana, niin aivan ihanasti näyttelijähän pitää mennä toisten nahkoihin. Hän on aivan mestari menee toisten nahkoihin. Ja sitten kun hän oli lukiossa, niin sitten hän meni myös hankki tienestä ja meni kaupan kassalle. Ja niin, kun hän menee aina välillä sinne ja itkee vollottaa siellä takahuoneessa. No asiathan johti siihen, että hänellä oli lopulta 12 diagnoosia. Ja hän oli jo 30-vuotiaana hakemassa sairauseläkettä. Siis oikeasti hakemassa sairauseläkettä. Ja sitten kun se hakemus oli aika jättäinen, niin vähän viimeisenä keinonaan teki semmoisen valinnan, että hän muuttaa vuodeksi lähelle Kaijaa, pieneen metsämökkiin, sellaiseen paikkaan, josta voi päästä kävellen. Ja se ainut syy on se, että mä en pitänyt häntä hulluna, vaan mä ymmärsin häntä. Ja kun mä olin se ihminen ja myös mun mies, niin että hän tulee siihen lähelle vielä. Ja vetin maksimissa olevat lääkkeet hiljalleen sen vuoden aikana alas. Ja hän sanoi, että hän ei voi mennä työllisyyskursseille, joka olisi muuten toimeentulotuen takia. Ja mä sanoin, että joo, mä otan sut mun elokuvayhtiön harjoittelijaksi. Ja mä panin sitä töihin. Fiu, vau. Totta kai kun mä tiesin, että se on lahjakas ja se on niin terve, että se on terveempi kuin juuri kukaan täällä. Sen takia sillä on ne 12 diagnoosia, kun se on niin terve, kun tämä maailma on niin sairas. Hyvänä aika, että se on semmoinen naava, kävelevä naava, joka kertoo asioita. Ja mä huomasin, että hän leikkaa elokuvaa aivan poikkeuksellisen hitaasti. Hän osaa leikata hitautta tänä aikana, kun kaikki on taka. Niin hän teki, ensin hän teki niin kuin minusta, se oli sen sielujen lukukirjan takana. Ihan ensimmäistä juttu oli, että hän teki 5 pientä leffaa, ja kun mä maalasin. Ja sittenhän mä lähetin hän muuallekin. Niin hän teki pieniä, hitaita juttuja. Ja niinpä sitten me tehtiin, hän oli mulla vajaa puolitoista tuella, kun hänellä oli mahtavasti niitä diagnoosia, niin mähän sain yhteiskunta tukia hän 2 vuotta siinä. Ja mä sitten sen jälkeen potkasin sen siitä, niin se meni ensin työoppisopimuskoulutukseen, jossa hän oli siis, niin alkoi jo itsekin nähdä, että hitsi, musta on jotain erikoista. Siis voidaan erikoinen, kun on 12 diagnoosia, mutta musta on jotain erikoista. Ja sitten hän pyrki ammattikorkeaseen, pääsi, teki ensimmäisen elokuvansa, rupesi saamaan kansainvälisiä palkintoja heti ensimmäisellä pienellä dokumentilla, 10 minuutin dokumentilla. Sitten hän pyrkii jo taideteolliseen korkeakouluun, eli sinne niin kuin korkeampaan elokuvaohjaajan opinahmoon hän pääsi. Ja hänen pääsykoe elokuvallaan, joka hän laittoi sinne, siis kun sinne pitää laittaa itse tehty elokuva, niin hän on voittanut sillä jo kymmenkunta kansainvälistä palkintoa. Se on 10 minuuttia, hän kuvaa siskoaan, joka vahtii, että ne lapset syö ruoan loppuun. Siinä on yhtään leikkausta, siis se on todellakin yksi hetki, arjen hetki. Ja se on voittanut Skotlannissa ja Meksikossa joka paikalla, se on ihan nouseva tähti. Kun se puhkaisee arkeen tämmöisen ihmeellisen todellisuuden aukon. Ja se, mistä se kertoo, on se, että kun tosiasiassa tämä maailma, jossa me eletään, tämä on niin big suuri harha. Ja kun tämä on niin kuin vuosien vuosisatojen aikana luotu tämä harha, tämä yhteinen harha, että on olemassa tämä maailma. Sä oot siinä ja tämä on tässä. Mutta mun äitihän ei voi olla tässä. Vai missä se on? Meillä oli tuossa vessassa äsken Riita. Ai, anteeksi, mä unohdin. Riideltiin, pitäisikö mun takki olla kiinni. Hänen mielestään mun takki pitäisi olla kiinni. Ja tietenkin, jos mä annan haastatteluja, että mä riitelin vessassa äidin kanssa. Että, ja nyt laitan. Mä lupasin, että mä laitan ylimmän napin. Mä muistin, että joskus lapsena meillä oli jostain juhlavaatteesta. Kun se sanoi mulle siinä, mä istuin, että panin sitten sen takkis kiinni, niin vähän asiallisempi. Näytti sen tuttuutensa. Niin tämä on harhaa, mutta tämä on valtava kollektiivinen harha. Ja se on niin ankara, koska sehän meitä on rankaistu, siis me jotka tiedetään, että se on harhaa. Siis tähän sopimukseenhan kuuluu, että 5-vuotiaaksi saakka saa ihan rauhassa nähdä luonnonhenkiä, saa keskustella äidin kanssa, eikä ole mitään ongelmaa. Mutta kun sä menet esikouluun ja se alkaa, niin sitten viimeistään 3. luokkaan sä oot menettänyt opiskelun halun. Ne ei enää halua oppia, eikä ne enää puhu niistä, siitä todellisuudesta tai todellisuuksista, jotka ihminen, kun ihmisen aivojenkin kapasiteetti on jotain, että niin kuin lääkärit sanoo, että mehän tiedetään siitä vain pieni osa. Se on niin valtavaa. Se on niin valtavaa, kun se äiti lähettää mulle, että hei maanantoi tai 15. päivä, voisitko tyttären, joka ymmärrät intuitiota, varata sen kalenterisi minulle.
Se hengen voima on ihan mieletön ja nämä päällekkäiset maailmat. Ja sitten meillä on tämä harha. Ja me kaikki ollaan eletty jotain niitä elämiä, joissa meitä on rangaistu. Milloin se on ollut inkvisiitio, milloin on ollut noitavainot. Ja tänä päivänä ne on nämä diagnoosit. Se paksu ja diagnoosi. Voisit sä mennä tämän jälkeen? Mä luulen, että tahavaan saa. Sä saat sen ihan varmasti. Se on ihan selvä juttu. Joo. Ja nykyään saa, niin kuin eihän tarvii kun sanoa, että mä oon masentunut, niin saa. Mm. Se on ihan kiva, että meillä on sillä niin kuin antava yhteiskunta. Joo. Se on jotenkin, kun se kollektiivinen valhe on niin suuri ja se on niin vanha. Ja sitten se intuitio, joka on tosi vaarallinen. Siis sen mä oon tajunnut nyt, kun mä maalaan, kun mä, niin kun, siinä mun suurin ongelma on, että miten mä saan ihmisen tajumaan, että hän on se nyt sen hetken auktoriteetti, enkä minä. Että hän on se, joka tässä keskustelee, ja mä oon paa työkalu, rukkane, ihan hyvä rukkane. Mutta niin kuin saada siihen mukaan, siihen niin kuin sisäiseen voimaantumisen kokemukseen. Saada siihen auktoriteetiksi. Ja mä puhun aina, että intuitiosta, että kun intuitio on siinä ihmeellinen asia, että vaikka menisit mille näkijälle kysymään jotain, niin se ei voi sanoa, että sun intuitio kertoo. Se voi sanoa, että mun intuitio kertoo, että sinä. Ja tämä ilmaisu kertoo, miksi se intuitio on niin vaarallinen. Koska se on arvaamaton. Se on tottelematon. Se on kaikkea sitä, mitä ainakin tyttöjen kasvatuksesta on kovalla työllä otettu pois. Ja koko kulttuurissa. Eli intuitio on aina henkilökohtainen. Intuitio on auktoriteetti. Se on sisäinen totuus. Ja sitä ei ole voinut sallia yhteiskunnassa, jossa on alamaisuutta. Ja jos alamaisuutta on, niin ei ole hierarkiaa, ei ole asemaa. Ja kaikkein hulluinta, että se kehto, jonne usko on asetettu, eli kirkko, on ollut pahin palankäyttäjä. Se on ihan mieletöntä, että se paikka, jossa me viimein sit voidaan, se on irrotettu, se on aivan amputoitu meistä. Eli siis, no oikeasti, tämä liittyy tähän 12 diagnoosiin, mutta hän ei saanut, niitä ei varmaan ollut enää enempää siis tarjolla. Että kun se kertoo se 12 diagnoosia, kun sitten kyseessä on oikeasti niin kuin poikkeuksellisen lahjakas ihminen. Että miten sairas tämä on, tämä meitä ympäröivä maailma. Ja että miten me tajutaan, että me ollaan terveitä ja että miten me uskalletaan toimia sen pohjalta. Miten me uskalletaan, niin kuin, totta kai niin kuin osa uskaltaa meistä helposti, mutta ei aina. Meidän minäkään taas siinä olosuhteessa meinannut, enkä tajunnutkaan. Mä maalasin valmisten uusia silloin, mä ajattelin, mä maalan äidille semmoisen, että miltä siellä taivaas on. Ja mä toin ylös alas ja mulla oli taas tämmöinen hassu, että siellä on varmaan kanssa kukki. Mä ajattelin, että mä haluan maalata mun äidille hirveästi kukki, että mä näytän, että se on sellainen kuin kauhean helppo paikka mennä. Ja mä maalasin, että mä teen äkkiä tolleen, se on oikeasti iso pohja, ei noin iso, mutta iso. Niin laverasin sen niin kauttaalta ja käänsin. Enkä mä voinut ruveta tekemään siihen kukkiin, koska siinä oli valmiiksi tollainen maisema. Ainut mitä mä sinne lisäsin, mä rupesin tekemään mustan linnun. Mutta sitten tuntui, että ei se musta lintu oikein kuulunut siihen. Mä rupesin muuttaa sitä valkoiseksi linnuksi ja yhtäkkiä siinä olikin vuoret. Ja sen nimi onkin valkoiset vuoret. Ja mun mieli ei olisi tehnyt, koska sehän on niin jännittävä, että mä ajattelin, että mun äidille pitäisi antaa jotain helppoa. Sitten mun ystävä näki toi, niin se sanoi heti, että hän on ollut Nepalissa, hän teki Nepalille opetussuunnitelmaa. Ja hän oli sellaisessa hotellissa, josta näkyy tosi kauas, sanoi, että siellä oli usvaa, eri väristä usvaa, ja sen usvan takana kirkkaasti valkoisena mahtuvat vuoret. Että on aivan sen näköinen, mikä hän näki sieltä Nepalissa sieltä ikkunasta Himalajan, joka hohti valossa. Ja hän sanoi, että kun hän siellä hotellihuoneessa katsoi ulos, hän ajatteli, että tuossa on taivasten valtakunta. Se oli taas niin ihana. Kuljetus. Ja taas semmoinen, että se mun mahti, mä vaan voin kuvitella, että minkälaista aikaa mulla alkaa olla tulossa nyt, kun mun äiti on siirtynyt tonne, koska 30 vuotta sitten mun isä siirtyi, mä olin 25, ja hän näytti myös sen upean portin. Ja vaikka mä olin ihan penikka, niin vaan järjesti, että
kun ei ollut sitten kännyköitäkään. Mä oon kertonut sen jossain kirjassa, kun se on aivan hyvä tarina, että ainakin dementikkoa kertoo ne. Asun Mäntyharjussa 200 kilometriä aina uudelleen. Niin, mä olin silloin nuori tyttö ja ei ollut kännyköitä, tai nuori 25-vuotias, kahden lapsen äiti. Sillä hetkellä jo 4, kun oli uusi lapsetkin. 25-vuotias, 4 lapsen äiti, ihan penikka. Niin kello 5 aamulla naapuritalosta tuli vanhempi nainen, joka oli sukua, ja koputti oveen ja herätti kello 5, että isäsi tekee kuolemaa sairaalassa, ja mä lähdin sitten moottoripyörällä, joka mulla oli hankittuna, niin ajamaan. Ja kun mä tulin silloin sairaalaan perille, niin 2 tuntia kesti. Eli hän kutsui mut sinne. Ja silloin mun äiti, joka nyt lähti uljaasti, silloin 30 vuotta sitten hän ei ollut ollenkaan sinut tämän lähtemisen kanssa, sen takia varmaan mulle vieläkin niitä hänen pelkojaan tuli, niin hän, mun äiti toimi silloin, näytti myös, opasti minua. Eli kun isä oli keuhkosyövän takia tukehtumassa, niin silloin tuli jo tämä ihmisen kummallinen pyrkimys pitkittää elämää, että kun kyllä ihan selvästi näki, että tässä on niin kuin lähdöhetket, niin äiti soitti sitä jotain hätänappia ja että tehkää nyt jotain, tuli sairaanhoitaja ja tunki siihen rohisevaa kurkkuun sellaisen pilli ja sitten siinä ja sanoikin, turhaa tämä on ja mä vaan niin kuin näin, että jotenkin jollain vaistolla, että tämä on pyhä hetki, että mitä täällä tapahtuu. Ja sitten kun se sairaanhoitaja lähti, mä sanoin äidille, kun se oli niin hysteerinen, että äiti, sä voit mennä käytävä, jos sä haluat. Ja äiti meni ja mä jäin kaksin. Ja se hetki, ja se, niin kuin, että vaikka isä oli jo tajuton monta päivää, miten hän puristi hetken ja lakkasi hengittämästä. Ja sen että hän oli jo näyttänyt. Ja sen jälkeen isä, joka sanoi, että kun mä olin taiteellisesti lahjakas. Meidän suus oli yksi taiteilija, se kuoli nälkää. Ja mä sain kannustuksen vain arkkitehdiksi, koska arkkitehti nyt olisi järkevää taidetta. Olin matemaattisesti lahjakas. En päässyt arkkitehdiksi onneksi. Ja kun isä kuoli, hänpäs aloitti. Koska mä sanon, musta on ihana, kun sanotaan, että kunnes kuolema erottaa, niin mä oon alkanut ymmärtää, että kunnes kuolema yhdistää. Kuolin hetkellä, hetki yhdisti isän ja minun. Mä en koskaan ymmärtänyt häntä, kun hän eli. Pelkäsinkin. Mutta kuoli hetki yhdisti. Ja sen jälkeen hän rupesi kyllä värkkäämään aika tavalla tytöstä taiteilijaa. Mutta sen verran oli insinööri, että se sai 2 vuodessa, mutta 86 kuoli, niin 88 mä pyrin taideteolliseen elokuvaohjaajaksi. Pitää siinä koneet sentään olla, vehkeet ja värkit. Että hyvin hitaasti pitkän ajan kuluessa sitten niin kuin 20 vuotta meni ennen kuin sain todettu, että minulle se sivellin on maagisista maagisin. Se on samainen työkalu. Mutta kun isä pani semmoista vauhtia siinä, niin saa nähdä nyt, kun ne on siellä molemmat. Että, ja minkä tämä mahtinainen nyt sitten sysää liikenteeseen. Ihana silittävää hiuksia. On mahtavia asioita ihmisillä, jotka uskovat siihen, mikä jo lapsena tietävät, että maailmat on päällekkäin ja että ajatuksella on valtava voima. Ja että me vaikutetaan koko ajan, joka hetki, niin paljon enemmän asioihin, kun me voidaan tajuta. Ja parempi, ettei tajutakaan. Mulla oli semmoinen ranskalainen viiva, että muista sanoa pimeydestä. 2007 mä pimeydessä uuden vuoden yönä sanoin, että nyt mä oon valmis. Siitä on nyt 9 vuotta tuli uuden vuoden yönä, eli mulla on 10. vuosi alkanut. 9 vuotta on niin kuin jonkinlainen 9 loppuun saattaminen. Mulla on nyt uusi aikakausi alkanut. Eikä ihan helposti alkanutkaan, tai no ei, ihan mahtavasti alkanut. Niin se asia, josta mä ehkä eniten olen tämän aikana ymmärtänyt, on pimeys. Ja se on oikeastaan aika mielenkiintoista siinä mielessä, kun me puhutaan tosi paljon valosta ja sitten kuitenkin siinä viisaassa itämaisessa ympyrässä on se valkoinen ja musta on samankokoiset, on tasapainoiset. Ja me puhutaan aina valosta, mutta sitten kuitenkin on niin, että kun on valot päällä, niin meidän mieli saa ihanasti sitä kaikkea ruokaa, että niin kuin ravintoa, siis mä tarkoitan kaikkea sellaista, että esimerkiksi mä voin katsoa tässä, että mistä mä pääsisin täältä pakoon, jos mun tarvitsisi mennä. Mielihän elää tosi paljon niin kuin pelkosuutta, strategioita luo, se on siis se suunnittelija.
Se on se tämän päivän maailma, niin kuin ne tiedätte, että me eletään tulosyhteiskunnassa, jossa pitää saada aikaiseksi. Me tehdään hirveästi suunnitelmia, meillä on ihanasti palavereita ja me lyödään lukkoa asioita. Ja siihen young maskuliinisen kulttuurin maailmaan kuuluu, että on ryhdikästä mennä sinne, minne on suunnitellut. Ja meillä on tosi paljon ilmaisuja, niin kuin takin kääntäminen, jotka kertoo, että ei ole kauhean tyylikästä vaihtaa mielipidettä ja suuntaa. Mutta sitten jos me ajatellaan, että täältä sammutetaan valot. Kun sanotaan, että tyhjyydessä on kaikki mahdollisuudet. Jos täältä sammutetaan valot, varsinkin jos mä olisin tullut tänne pimeässä, tai pimeä valmiiksi, mä seisoin tässä. On ihan yhtä samanarvoista, mihin suuntaan mä lähden. Ei ole olemassa mitään suunnitelmaa. Ja sen takia se pimeys on se hetki, jossa ihmisen luottamus saa merkityksensä. Ja sitä kautta myös ihmisen usko saa merkityksensä. Ja kuinka paradoksaalista, että varsinkin sanon, kun kasvatuksella tytöt erityisesti opetetaan hymyilemään, me ollaan niin valoisia, niin sitten se feminiini energia on kuitenkin mustaa. Se on talvi, se on yö, se on pimeä. Se on se, mistä ei tiedä. Se on arvaamaton. Ja silloin se intuitio on se opas. Jos mä luotan omaa intuitioon, se sanoo, mihin mä lähden. Ja intuitiohan voi opastaa, niin kuin valossahan se tekee suunnitelmaa, että mä näen, että tuolla on ovi. Mutta intuitio voisi sanoa jotain paljon viisaampaa, koska se näkee muuallakin, kun se näkee nurkan taakse, se näkee toiseen aikaan, se näkee toisiin maailmoihin. Ja se antaa ihan toisenlaisia ohjeita. Se vaan vaatii luottamusta. Ja se kaikkein tärkein on löytää se ihan oma. Se on jokaisella oleva aisti. Ja se on vaan niin vaarallinen aisti, että se on vähän niin kuin amputoitu meidät pois. Mutta se kasvaa takaisin, kun sille antaa luvan. Ja sen takia siinä vaiheessa, jos te haluatte mennä jonnekin näkijälle tai jotain, niin mä aina sanon, että kysykään siiteltäni, että mitäpä jos mä kysyisin se itseltäni. Mä en tarkoita, saa pyytää apua. Mutta me ei tarvita kuitenkaan välttämättä sitä ohjetta. Ei sitä suunnitelmaa, vaan se mitä me tarvitaan on luottamus, joka on pohjimmiltaan luottamus elämään. Niin mä palaan siihen, kun äiti, mä sanoin äidille, mä käyn usein sun luona. Niin se, jos mä ajattelin, että mikä se äidin reaktio, niin mä mietin, että mun tulee mieleen sana. Hänen reaktionsa oli ovela. Hän ei sanonut, että joo joo, eikä hän sanonut sitä, jota mun mieli luulisi, että höpö höpö, sä täällä käy. Vaan se oli ovella. Se oli niin kuin raolle jätetty ikkuna. Ja on sanonta, että sielu tarvitsee repeämän aukon, josta sielu tarvitsee meidän hallinnassamme repeämän aukon, josta se pääsee sisään. Usein kuolema oli se sitten oma tai toisten läheinen tai vaan se uhka toimii repeämänä. Ja se repeämä on usein se mahdollisuus, että havahtuu, herää ja sielu tulee kuulluksi. Ja mulla se oli aivan erityinen muistutus siitä ihmeellisestä voimasta, joka meidän sisällä on, jonka sisällä me kaikki yhtä aikaa ollaan. Ja sen takia mä oikeastaan, mitä mä sanoisin? Mun hiljainen äiti puhuu nyt. Ja mä kysyn, mitä hän sanoi sinulle? Minulle hän sanoi, Kaija, minä rakastan sinua. Ja on ihmeellistä, miten elämä palaa uudelleen syklisessä maailmassa, joka on toinen maailma kuin tämä meidän maailma. Syklisessä maailmassa me palataan uudelleen. Meidän yksi fyysinen elämä on täynnä niin kuin syntymää ja kuolemaa. Ja mä oon uinut yhdestä syntymän portista uudelleen. Ja mun äiti antoi mulle kuolemallaan uudelleen kehon. Hän synnytti mun toisen kerran. Mä sanon kiitos. Ja aivan mahtavaa sunnuntaipäivää, ihanaa kevättä.
kaikille. Kiitos.